Joo, tässä ollaan Kitkajoen Jyrävän suvannon kalliopahkan päällä. Tässä taustalla olevassa notkelmassa niin oli mulla nuoruusvuosina niin telttapaikka ja tässä kivillä ja istuttiin aina ja tässä näkee hyvin tuonne tuossa alla, kielekkeen alla on Jyrävä suvanto ja vastarannalla siilasmaja. Ja tästä täällä aina, kun yö kalastettiin, niin aamupuolella tai vähän iltapäivälläkin joskus herättiin ja katseltiin maisemia ensin ja syötiin ja juotiin kahvit. Ja lähdettiin sitten kalalle joko tähän Jyrävälle tai sitten tuonne alaspäin Kitkajokin vartta aina kohti Kalliosaarta ja Harri Suvantoa. Tämä oli kyllä mieluisa paikka ja tässä tuli paljon oltua. Niin kuin tuossa alapuolella myös tuolla Linnakallio entisen laavun tulipaikalla, siellähän me oltiin kans porukalla. Siellä oli Talan Heikit ja Talalan perhe ja Kukila Arit ja Kemppaiset ja Aikiot ja Nikkoset ja Pelti Heikit ja kaikki kalalla. Niin kuin tässä Jyrävän suonossakin, kun silloin kun tässä kalastettiin rinkiä. Niin tämä on ollut kyllä mieluisa paikka, mutta toisaalta kun tässä istuu, niin vaikka ollaan kanspuistossa, niin kun ajattelee, että tämä on tämä suojeltu Olongan kanspuisto, niin kyllähän tätäkin jo silloin nuoruusvuosina niin haasteet löi, että Kitkajoki pyrki rehevöitymään eri kuormituslähteistä johtuen ja sen veden puhtauden vaalimiseksi ja kestävän kalaveden hoidon edistämiseksi, niin perustettiin tämmöinen Kitkajoen kalastusseura Siilasmajan kilta, missä oli nuoria miehiä, keski-ikäisiä miehiä, vanhempia miehiä porukalla ja 90-luvun alkupuolella. Ja siinä oltiin toiminnassa mukana. Itse olin pitkään siinä myös puheenjohtajana ja eri hallituksen jäsenenä. Mutta ja sitten toisaalta, niin tässä kun tuonne katsoo vastarannalle, niin tuossa tietenkin Jyrävä suvanto näkyy ja Siilasmaja ja paljon retkeilijöitä siellä, niin taas tästä just näkee myös tuonne kanspuiston rajalle tuolla. Tuo metsäraja loppuu kanspuiston rajalle ja siellä alkaa avohakkuut, jotka nyt on kylläkin jo taimikkona. Ja ne aikoinaan aurattu, että me kalastajat, jokivartiset kalastajat, ymmärretään kyllä, että metsätaloutta tulee tehdä, mutta kyllä mekin ollaan sille kannalle käännytty, että voi sitä tehdä pehmeämminkin semmoisella valikoivalla metsätaloudella, joka olisi myös luonnon moninaiskäytön ja maisemienkin puolesta parempi tämmöiselle matkailupitäjälle. Ja tuottaisi myös sitä laadukkaampaa tukkipuuta, jota Kuusamonkin ja muu Pohjois-Suomen metsäklusteri haluaisi käyttää hirsitaloihin ja laatupaneeleihin puuna, kuin semmoinen auratun metän monokulttuurisen tuottama höttöpuu. Että kyllä minäkin olen sitä, vaikka Pölökyhöylällä on ollut töissä, niin tälle kannalle kallistunut. Että, ja se myös, kun tässä katsotaan tuota vettä, kun yritetään puhdasta vettä vaalia, niin tämä metsäaurauksien typpi- ja fosforipäästöt vesistöihin, ravinne ja humukset, niin nekin on myös osaltaan heikentämässä Kuusamonkin veden laatua monessa paikoin, niin monikuormitusta kaikkien sektoreiden pitää vähentää puhtaisiin vesiin. Jokainen ihmisen työni tietyllä tavalla tekee päästöjä, niin kaikkia näitä pitää vähentää. Niin säilyypi puhtaat kalaiset vedet ja kauniit maisemat meille kaikille kuusamolaisille ja suomalaisille ja myös kansainvälisille matkailijoille, jotka haluaa tulla käymään kahtomassa näitä paikkoja. Ollaan tässä Jyrävän suvannon niin putoksen alapuolisella pohjoispuolen kalastajien tulipaikalla. Ja tässä nämä tulipaikan vanhat kuuset, jotka tietyllä tavalla on ollut
symbolinakin tälle paikalle ja kunnioitettavia vanhoja puita. Tähän muodostui kalastajien tämmönen tulipaikka ja leirikin. Jo edesmennyt Kitkajoen kunnioitettu jokikalastaja Eero Skoog yhdessä Komulon Pertin perhositojan kanssa niin leiriytyi tähän ensimmäisenä niin aikoinaan montakin vuotta sitten, kun he muutti Harrisuvannon leiristä tänne Jyrävän vesiputouksen alla. Ja silloin käytännössä tähän kuusten juureen he laittoi teltat ja tuossa vieressä pienen tulipaikan. Ja tässä niemessä niin sitten muut kuusamolaiset piti myös leiriään, Talaheikit ja Paavo Parviaiset ja myös Erkki Honkavuori perhositoja täällä kuluki Oulusta. Ja sitten myös Moilosen Olli ja Osmo, molemmat edesmenneet. Ja myöhemmin sitten tuohon Juuman Jyrävänjärveltä mökiltä kulkivat, mutta tässä oli monia paikallisia ja muuta kulkevia legendaarisia kalamiehiä ruukasi kulkea tässä tulilla. Ja itsekin nuoruusvuosina sitten lopulta päädyin tähän eka reissu, niin tein Jyrävälle tuolla vastarannalla, nukuin tuon kielekkeen vieressä kuusen alla ja katselin, kun Jyrävän vesiputoukseen hyppi taimenet. Ja silloin huomasin, että täällä on vastarantana pohjoispuolella niemessä tulipaikalla ja tässä kuusen alla miehiä ja tulistelevat ja kiertävät rinkiä. Ja ajattelin, että tuonne minä haluan itsekin ja selvitin sitten, että miten tälle puolelle pääsee. Ja silloin ensimmäisenä kesänä niin en ollut vielä yhtään taimenta saanut ja alkoi koulutkin onneton elokuussa. Niin minä otin sitten viikon omaa lomaa. Kun syyskuun 10. päivään silloin sai kalastella ja tulin sitten tänne Jyrävälle ja nukuin. Tuossa oli silloin vielä semmoinen samanlainen kuusi tuolla puolen tuossa tulipaikkaa ja sen kuusen juuressa nukui sitten makuupussissa. Niin Skoogin Eero semmoisella, hänellä oli puuvene tässä Jyrävällä ja punainen paskeri ja se souti sitten yksi aurinkoinen kesäpäivä, syyskesän päivä, niin tässä veneellä yli ja rantautui tuohon ja tuli rannalle ja minä sitten heräsin siihen, kun vene kolahteli rantaan, niin että kuka tuli. Ja Eero sitten tietenkin tiesi, että on kouluaika jo, että nuoret pojat pitäisi olla koulussa, että keskellä viikkoa, niin että mitä sinä täällä teet, että eikö nämä koulussa ole. Niin minä, että no minä kyllä kerkeen koulu ja käydä loppuelämä, mutta taimenta minä en ole vielä saanut. Ja niin, että semmoinen kiinnostaisi, niin Eero naureskeli nuorelle kalamiehelle ja sitten siinä lopulta sitten ehkä vähän alkoi opastamaan, niin kun näki, että oli niin aloittelija, niin hän sitten alkoi kertomaan, että miten tässä Jyrävällä pitäisi kalastaa ja millä tavalla heittää ja uittaa ja vähän katella taivasta ja värejä, että miten perho ja uistimen värit pitäisi olla mallillaan ja kertoi myös omasta rasiasta, että millä on saanut kaloja ja sitten lopulta tässä seurasi Eero ringinheittoa ja sitten itsekin heitteli hänen opetuksen mukaisesti. Vähän niin kuin hän yritti opettaa, että miten pitäisi ajatella, kun Kitkajoen kalaa taime, että miten niitä saisi niitä ja uittaa sitä viehettä. Että hän niin kuin opasti minua ansiokkaasti. Ja tämän opetuksen jälkeen niin hän alkoi keittämään kahvit ja hän aina sanoi, että Kitkajoelle pitää tulla saunan puhtaana. Että ensin pitää käydä saunassa ennen kuin tulee Kitkajoelle. Ja sitten, että Kitkajoella pitää keittää kahvit ja juo kahvit ja erityisesti kalantulun päälle, mutta kalahan me ei sillä reissulla saatu, niin hän keitti kahvit ja alkoi tarjoamaan sitten mulle kahvia, niin mä olin siihen asti, että minä en ollut kahvijuontia aloittanut enkä maistellutkaan ja sitten mä sanoin Eero, että minä juo kahvia, niin Eero sanoi, että mikä kalamies se sinä oot? Ja siltä istumalta minä sitten opettelin juomaan kahvia ja mustana. Ja yhä tänäkin päivänä juon kahvit mustana kunnioittaakseni Eero Skoogin perintöä. Ja tässä tulipaikalla Eero Skoog siis opetti minut kalastamaan. Tai vähän niin kuin, että miten tätä Kitkajoella kalastetaan, on tärkeitä oppeja. Ja
Sitten myös, opetti myös kahvin juon käytännössä, kun se kuulosti olevan niin kova kalamiehen kriteeri. Mutta sitten myöhemmin me siitä Eerotielessä nämä kaikki muut talalot ja susikallet ja kunnioitetut kalamiehet tässä mitä oli, niin ja oltiin huolestuneita taimen kannasta niin, ja veden laadusta, niin perustettiin Siilasmajan kilta. Ja nämä siihen Siilasmajan killan logohan tuli tietenkin Siilasmajan kiltan nimi, mutta siihen tulee, siinä on kuusen havut ja ne on näistä kuusista nämä kuusen havut. Ja tuota, siinä on perho ja uistinvapa ristissä. Ja siinä päällä hyppää kirkaskylkinen Kitkäjoen taime, joka Kitkäjoen taimehan tämä jyrävä alapuolinen harvinainen taime, se on meritaime, joka on jäänyt jääkauden jälkeen makeeseen vekeen loukkuun. Ja se nousee aina tänne jyrävän vesiputokselle asti ja suuri osa niistä jäätähän, että ei pääse yli. Jotkut paikalliset, kuten Joukon Niikkonen, on sanonut kyllä, että hän on nähnyt, kun kerran on uinut, hypännyt, onnistunut hyppäämään tuohon keskipykälään ja uinut yli. Ja, mutta pääosin ei pääse yli. Ja tuota, niin tästä jyrävä porukasta muodostui se pohja sille Siilasmajan killalle Kitkeön kalastusseuralle, jossa myöhemmin tuli sitten koko jokivarresta osa jäseniä mukaan. Ja se on vuosikymmeniä pyrkinyt edistämään tämä puhtaan veden vaalimista ja kestävää kalastusta ja kalaveden hoitoa muun muassa vaatinut, että näitä luparahoja, mitä täältä kerätään, niin laitettaisiin takaisin jokivarteen, niin taimenteen ja harjuksen pienpoikasiin paikallista kantaa ja vaalittaisiin sillä tuo käylän laitoksen jatkumista myös ja sitten myös, että kalastuksen valvontaa. Ja paljonhan täällä on saatu aikaiseksi, täällähän on taimenen alamitta 60 senttiä ja harjuksen 35, ja nehän oli mallina myös muullekin Suomelle sitten näistä uusista taimenen ja harjuksen alamitoista muun muassa esimerkkinä. Ja sitten täällä on paljon tämmöisiä lyhyitä täysrahoitusalueita. Joo, ollaan tässä nyt jyrävän alapuolisella Kitkäjoella tässä Linnakallioon legendaarisella tulipaikalla. Tässä ennen oli laavuja tuolla metässä, niin kielekkeen takana, niin telttapaikat paikallisille kalamiehille ja oli siellä kalastusmatkailijoitakin paljon. Ja tässä ollaan, tämä Linnakallio on saanut nimensä mukaan tästä kalliokielekeen muuri jokirannassa suoraan nousee, tämmönen tosi persoonallinen ja hienon näköinen kalliokieleke menee tässä kosken matkalla ja tota, tää on hyvä kalapaikka ja kaunis maisemaltaan. Hyvä, ei tästä ole kovin paljon tietenkään tuu kaloja, mutta jonkun verran aina. Mutta tämmöisenä niin kuin haasteellisena kalapaikkana ja kauniina kalapaikkana kalastajien tykkäämä. Ja tota, tässähän leirissä oli vuosikymmeniä niin paikallisia eri kuuluisia kalamiehiä ja kalastusmatkailijoita. Talaa Heikit ja Talavlan perhe ja Kukila Arit ja Susi Kallet ja tuota, meitä nuorempaa porukkaa myös ja tietenkin kaikki nahkahatut ja
Pelti Heikki täällä kulki myös ja tota, tässä oli tämmönen oma porukkansa Ojalan Tapsat ja yhä tänäkin päivänä kuljetaan. Tietenkin kävijät on vaihtunut ja jonkun verran vielä vanhoja partoja myös näkee. Tässä kerran oli Susi Kalle, niin Skuki Eero oli saanut, olikohan se just se, mikä oli TV-säkin Ylellä kerran semmonen kalastokkari, niin Susi, tuo Skuki Eero viimeinen kala ja pari, reilu parikiloinen taimen, niin tuli semmonen kuulas tähtikirkas yö, niin minä olin tullut jo tähän, silloin oli vielä laavu tässä ja tänne laavulle, niin Susi Kalle tuli jo. Ja tähän, tässä kesäaikaan tässä semmoinen kallion kielke, missä hyvin pystyy seisomaan, niin Susi Kalle tuli siihen perhovavalla ja alkoi heittämään miljoonan lohen perho, sen jälkeen kerran, että se oli miljoonan lohen perho, taimen versio siitä. Ja alkoi selittämään siinä, että tämmöisellä kelillä, niin heillä on tämmöinen hyvä perho siihen ja sitten, että he on kesäpäivinä tässä mitannut tarkalleen perhosiimaan merkin, että kun toinen on ollut siellä tuolla kallion kielekkeen siellä lohkeimassa, missä semmoinen sarakkopohja, missä taimen mahtui just olemaan, niin että se on tässä perhosiimassa merkki, että milloin se menee, että yöllä tietää kun heittää, niin että se on sillä mitalla, että se menee siitä sen taskun kohilta. Niin tota, sitä kun se just oli selittämässä ja perho oli veessä, niin no sehän saman tien tarttui siitä taskusta semmoinen 2,5 kilon kirkas taimi. Ja saatiin rantaa ja se oli semmoinen usva kirkas yö, niin miljoonan lohen perholla. Että Susi Kalle oli siinä kyllä tarina ja otti oli kohillaan. Että tarinansa mittainen mies. Ja sittenhän tässä oli paikallisella kalakellari, niin kuin nahkahattu muistutti, niin niin tuolla tota, kielekkeen, jos ei jaksanut juumaan lähteä viemään aina kesäpäivinä, hellepäivinä kalaa heti suoraan, niin tuolla oli kielekkeen takana varjossa niin, niin sanottu kalakellari, missä säilytettiin. Siellä pystyi ehkä puoli vuorokautta vuorokauden säilyttämään kalaa taimenta ennen kuin vei juumaan retketapin pakkaseen. Ja tuota, tää on kyllä hieno kalapaikka ja tässä on monenlaista tarinaa tässä eri, jokaisella omanlaisia tietenkin. Tuli vaan nuo tuossa nyt mieleen. Ja tuossa kerran, niin mikä ehkä toisena tarinana voisi kertoa, mikä tuolla tuo näkyy, tuo vaalea, nyt tuo jää on pakkautunut tuohon kivelle, niin ja nuoret pojat kerran tässä, oli jo tuo kallio romahtanut, niin tuota, tässä kun leiriyttiin, niin monesti pohittiin, että tämä olisi vielä parempi tämä linnakallio kalapaikkana, kun tuossa olisi iso kivi tuossa niskassa. Ja tuota, meitä monena kesänä puhuttiin, että kun saataisiin, mitenköhän tuonne saisi ison kiven, niin yksi kevät täällä, keväällä tultiin tähän kalaskausi, kun oli alkanut, niin alettiin kalastamaan ja ihmeteltiin, että no nythän siellä on semmoinen iso volkkarin kokoinen kivi tuolla keskellä jokea. Että mistä se on siihen kulkeutunut. Niin sitten hoksattiin, että tuota sortumaa alapuolelta, missä oli semmoinen iso kivi keskellä tuota koskeeni niin, semmoisen kalliokielekkeen päällä, niin jäät oli liikuttanut sen tuohon just siihen kohille, mihin me oltiin sitä toivottu. Me annettiin sille nimeksi sitten toivomuskivi. Siitä on jokunen taime aina joskus tullut. Että Kitkäjoella kannattaa varoa mitä toivoa, että ne saattaa toteutua.